No niin, huomenta päivää vaan saa rapsutella taas. Eli tosiaan tänään voitaisiin käydä taas mun setupia vähän läpi. Viime setup-videossa me käytiin periaatteessa koko meidän uusi koti läpi. Tosiaan sit on nyt kohta 3 kuukautta, kun me tänne muutettiin. Taitaa olla jo. Siinä videossa me näytettiin koko koti kaikessa komeudessaan. Sitten me vähän setuppi käytiin tosi nopeasti läpi. Niin mä ajattelin, että tällä kertaa voitaisiin tehdä silleen, että me käydään pelkkää setuppia tänään läpi. Sitten mä vähän kerron vähän laajemmin niistä tuotteista, että onko ne niin kuin ollut hyviä, huonoja, mitä niin kuin omakohtaiset kokemukset kaikki noista tuotteista. Eli pidemmittä puhetta, lähdetään liikkeelle, mennä katsomaan, mitä tapahtuu. No niin, eli tosiaan tossa on toi mun koko setupi kaikessa komeudessaan. Eli tolta se nyt näyttää tälleen vähän kauempaa katsottuna. Eli ensimmäiseksi meillä nyt tulee tää pelituoli tässä esille. Se on tosiaan AK Racing V2 pelituoli, tällainen punainen, hieno, erittäin mukava. Siinä on pari tällaista tyynyä, erittäin mukavat. Toi tukee vähän alaselkää, toi alempi. Tosiaan tässä on nää sivu, mitkä käsinojat, nää niinku täällä sivussa on tällaiset, mitkä nää nyt on. Näistä pystyy säätää erittäin hyvin. Saa just sille korkeudelle, mille haluu. Sitten tosiaan täällä nyt on, täältä nostetaan tuoli ylös alas. Sitten täällä kääntyy ne selkänoja, voi vaikka näyttää. Katsotaan, jos me saatais. No nyt se meni just väärään suuntaan, mutta elikkä tosiaan, no nyt me joudutaan tekemään tälleen näin. Elikkä täältä vivusta vedetään ja me saadaan niinku tää pelituoli ihan niinku, periaatteessa se saisi ihan toimia alas asti. Mut mä en sitä jaksa tehdä, mutta tosiaan sellainen kapistus, että ihan mukava vehje. 300 € maksaa gigantisti, että on se kallis, mutta kyllä mä uskon, että se on niinku ihan vertti. No niin, nyt. Tosiaan sitten seuraavaksi, mihin me mennään sitten, mennäänkö näyttöihin. Tuossa on toi mun ensimmäinen, tai ykkösnäyttö, Benkun XL2411. Olisiko se vielä Jet, vai onko se vaan 2, en mä tiedä. Mut siis tosiaan 144 Hz, helvetin hyvä, 1 ms vasteaika. Se on ihan kova pelinäyttö. Sitten tosiaan tuossa on mun kakkosnäyttö, Benkun BL2405. Sekin on aika kova, tosiaan siinä mä käytän niinku, mulla on toi pleikkari kiinni siinä. Se on erittäin hyvä. Niin kuin näet, tuossa mulla on NR just päällä tossa ja se on ihan mukava. Täällä mä pelaan just CS:ää täällä ykkösnäytöllä ja mitä kaikkea muuta tietokoneella nyt pelataankin. Ja tosiaan toi toinen on sitten tuollainen kakkosnäyttö. Sitten vaikka, katsotaan vaikka mun hiiri ekana. Elikkä siinä on tosiaan toi Razer D-Tatter Chroma. Tää nyt on melkein vuoden ollut. Itse asiassa aika lailla vuoden ollut mulla käytössä. On tosi hyvä. Ei oo mennyt rikki tai mitään. Et kyllä mä niinku dikkaan. Suosittelen kaikille, että tässä on mukavat. Vaihtuu tää LED-valaistus tossa, et se on mukava. Sitten Corsair näppäimistö. K70 RGB, 2-3 viikkoiset takaperin ostin noin helkkarin mukavat. Siis tässä on punaiset kytkimet, ei oo läheskään niin kovaa niistä kuin mun vanhat Razerin näppäimistöt. Et 180 mä maksan näistä, mutta on ne toistaiseksi ollut kyllä ihan hintansa väärti. Tossa on nyt jotain, mitä medianäppäimiä ääni. Tai voi vaihtaa biisiä seuraavaa tossa volaa. Vollaan vähän edestakas ja tosta saa sit, jos sä vaikka pelaat CS, niin tosta kun painaa, niin sitä et pääse kotinäppäin, tai sit toi ei toimi toi kotinäppäin ollenkaan. Nyt se toimii, joo, elikkä noin. Toi on ihan mukava, tossa on näitä periaatteessa nää ledit sais säädettyä ihan miten haluaisit, voi joka näppäin voi laittaa vaikka eri väärillä, jos siltä tuntuu. Toi on niinku toi ihan perusoletus, tämä pyöri, mikä tää nyt on, tällainen aaltomainen efekti. Se on ihan perus, mä tykkään sit. Että toistaiseksi on vielä koskenut mihinkään. Sitten katsotaan, tuossa on mun Astrot, mitkä mä silloin Black Fridaysta tilasin. Astro A40, tällaiset erittäin seksikkäät. No en mä tiedä, mutta itse tykkään. Mun mielestä on kiva väriset. Mitä tästä nyt oranssi harmaat, kun nää nyt on tällaiset. Mikkiä en ihan hirveästi ole käyttänyt, että se nyt on tuollainen NS koriste tossa. Mutta on mukava, että tosta pystyy. Mä nyt, okei, mulla on kamera toisessa kädessä, sitten on kuulokke toisessa kädessä, mutta tuossa näkyy toi harmaa tuollainen putkilo, niin siitä pystyy niinku säätää isontaa että se mahtuu isommankin ihmisen päähän. Siinä oli mun eka headsetti, sitten tosiaan mulla on tää HyperX Cloud 2 täällä jemmassa, tätäkään nyt vähän aikaa taas käyttänyt. Mä ostin tää alunperin niinku mun tyttöystävälle, sekä ei ole nyt jaksanut käyttää sitä, enkä mäkään tarvi tällä hetkellä sitä. Mä käytän tosi paljon noita Astroja, koska ne on oikeesti, no nyt kävi jotain ihmeellistä, mutta noi Astrot on niin kuin oikeasti parhaat kuulokkeet varmaan, mitä löytyy tällä hetkellä. Pelikäyttö ainakin. Sitten katsotaan mun mikki vaikka. Tosiaan Blue Yeti tilasin Saksasta tuossa 1,5 vuotta sitten. Sitten mä tilasin Saksasta tämän mikkitelineen. Tää on tosi mukava, tämän voi niin kuin
siirretään ihan mihin vaan tämän telineen avulla. Tämä on niinku tosi, tosi jees. Sen saa, jos mä en tarvi sitä, sen saa siirretty pois sivuun tälleen, että tosiaan tää pop-filterit on vähän silleen, kun tää ei välttämättä aina pysy siinä paikallaan, no ei siinä mitään. Mutta tosiaan tossa nyt on toi mikkisetuppi, että se on ihan mukava, kun aikaisemmin mulla oli se tosi ihan keskellä pöytää, se oli tosi raivostuttavaa, se oli aina edessä siinä. Mutta nykyään kun se on tossa silleen, että se saa aina, jos mä en tarvi sitä, mä voin laittaa sen tonne sivuun. Ja se on tosi hyvä. Ja sit tuonne tommo Elgato Game Capture HD60 kortti. Tuolla mä niinku saan siirrettyä kuvan pleikkarista tuolta mun koneeseen tänne. Mä striimaan ja kuvaan mun videot tuon avulla. Et se on tosi kätevä vehje. Maksaa aika paljon, 160 vai 170, mutta on se kallis, mutta on se kans niinku hintansa väärti. Ilman tota mä en striimaisi enkä tekis videoita. Sitten tosiaan mun kone. Mä en oo ikinä tainnut tuota mun konetta näyttää teille. Se joku olikohan se ATX 300 vai mikäköhän se oli, vai 200. No joku ihme tollanen koppa, ei se ollut kovin kallis kuin 65 euroa verkkokaupasta. Sitten siellä on sisällä. Sitten mä voisin laittaa noin speksit tonne videon alapuolelle sitten, jos haluatte siitä tietää enempää. Siinä on nyt MSI GTX vissi 970 näytönohjaaja sitten i5-4690K prossu. Siinä nyt noin tärkeimmät osat, muusta mä nyt ihan varma oho, että mitä kaikki. Mä voin laittaa tuohon tosiaan videon alle sitten niistä tietoa. Seuraavaksi tossa nyt on vaikka toi mun kaksi leikkaohjainta. Elikkä siinä nyt on harmaa sinne, sen enempää ei tarvitse puuttua, niin tässä on mun pelit, mitä mä pääsäisi pelaan. NR Black Ops, GTA ja FIFA, et siinä on mun kaikki 4 eniten pelattua peliä tällä hetkellä. Sitten on toi tosiaan mun pleikkari, mun kauniit tarrat, siinä on joku Razerin tarra, Steelserksen tarra, että oliks tää nyt, mä olin lippiksestä tai mistä mä laitoin ton tohon, en mä edes muista. Sitten tosiaan tässä on toi Astro Mixampi, tossa just Game Volumet, Voice Chat Volumet säätää. Tossa on pari eri modea, tossa on niinku Master Volume. Tuosta säätyy, toi on niinku max ja tuolla on mini. Sitten tuossa saa periaatteessa sen kiinni, jos haluaa, että jos ei tarvi käyttää, laitan sen takas päälle. Mitäs muuta meillä on? Tuossa on noin vanhat Astrot, nekin nyt on periaatteessa käytös, mutta periaatteessa ei käytös. Että tosiaan sama Astro A40 toi mun uusi, mutta kun on täältä päältä rikki tälleen, mä voin näyttää, tuo on tosi raivostuttava. Niitä ei pysty kiristämään enää, kun ei pysy mun päässä enää läheskään niin hyvin kuin ennen vanhaa. Niin sen takia mä ostin noin uudet. Sitten tässä on mun vanha Samsung Galaxy S3, tälkää mä en tee yhtään mitään periaatteessa. Mä teemme tätä vitti roskikaan heittää. Että tosiaan tää nyt on ollut tossa vaan ihan joutana. Sitten mitähän muuta mulla nyt oli vielä tässä. Sitten oli toi itse asiassa webkamera Logitechin C920, 100 euroa karkeasti sanottuna. Mä en tiedä kuvaako mä nyt oikein se tuotteeseen, mutta tosiaan tossa näytön päällä toi kapistus tämä täällä. 100 euroa noin karkeasti tosiaan maksaa, mutta se on kyllä HD-laadulla, pystyy helvetin hyvää kuvaa tuottamaan. Et en oikein osaa silleen, kun en ole muita kameroita niin moneen vuoteen käyttänyt. Et kyllä mä niin uskoisin, että toi on yksi markkinoiden parhaista tällä hetkellä, tuollaisia niin peruskäyttöä. Et onhan niitä tosi jotain ihan pro-käyttöä olevia, mutta mä en nyt sellaista tarvitse. Toi on ihan semi-hyvä tähän mun tarkoitukseen. Tuolla on tosiaan noin Logitechin kaijarit, noin valkoiset tuolla alhaalla, niistä nyt sen enempää. Ne on jotkut aika turhat. Et tuosta nyt mä en edes hirveästi niitä käytä. Jos me täällä on joku illan istuessa tai jotain, niin voi laittaa musiikkia tosta, mutta muuten mä käytän ite vaan pelkkiä headsettejä aina. Sitten tuolla on toi mun, mikä toi reititin. Sieltä tulee mun 100 megan netti tosta laitteesta. Et aika kovat speedit me saadaan. Melkein 100 megaa, 100/100 nopeudet me saadaan tyyliin tänne. Et se on ihan mukava. Tosiaan nyt sit me käydään vielä nopeasti täällä. Elikkä tää nyt on pari uutta ostosta. Tossa on toi mun telkkari, sen te ootte nähny. Mutta sit täällä on tällaiset ihmevehkeet. Elikkä AKG on tällaiset niinku wireless headphones. Elikkä langattomat Bluetooth-kuulokkeet. Ostettu Gigantista vähän aikaa sitten. Kuukausi tai 3 viikkoa sitten tyyliin. Maksaa 150. Elikkä nää me nyt saadaan. Tossa on tässä toi valkoinen boksi on sen lähetin, ja toi lataa sen myös, tuossa on nuo ihme piikit, mitkä noin. Niin se lataa sen, kun laittaa tuossa tuolla noin vastakappaleet. Sitten kun ne laittaa yhteen, niin se lataa noin, ja tosiaan tuossa on se, myös se Bluetooth-vastaanotin tuolla tuossa laitteessa. Se laittaa sitten vaan ihan tuolla tällä johdolla laitetaan sitten telkkarin kiinni. Ja sitten pystyt periaatteessa tuolta sohvalta katsoa noilla kuulokkeilla. Tai periaatteessa voit laittaa ihan vaikka puhelimeet on
tai noin kiinni, tai ihan, niin kuin, ihan mihin vaan periaatteessa, mihin saa 3,5 mm jack liitännän. Sitten tosiaan uusi tulokas on myös tämä toinen pleikkari, tämä ostin mun tyttöstä lahjaksi. Tosiaan käytettynä ostin, mutta se on tosi vähän siis ollut käytössä ennen vanhaa tuossa. Tai se kaveri, keltä mä ostin sen, niin sanoi, että alle 50 tuntia pelattu ja kyllä se siltä näyttääkin ja tota, muutenkin, että ei niinku mitään vikoja. Tosi halvalla sain sen. Sitten tosiaan tuossa on noin Sonyn kajarit, ei siitä sen enempää. No tuolla itse asiassa, no joo, tuossa on pleikka kolmonen ja sitten meillä on se Acerin Chromebook-läppäri jossain jemmassa, en tiedä missä se nyt on, mutta tosiaan tuossa on mun tyttöystävän ohjaimet tuossa, mä ostin sille tällaisen silikoonisuojakuorenkin, jotkut teistä saattoi tietääkin tosti, mutta tuolla se on nyt söpöpinkki, tää on ihan kivan tuntunen silleen, että se nyt on vähän tota Unchartedia. Tää on mun tyttöystävän peli, se pelaa siitä. Ja sit tosiaan tässä on tää matkalaturi, tätä voi käyttää puhelimessa, pleikkaohjelmassa ihan missä vaan. Tossa on noin liitännät, että tuohon saa melkein mitä vaan kiinni. Ja ladattua. Tässä taitaa olla tällä kertaa aika lailla kaikki tota, miten me ollaan nyt ostettu. Ihan mukava tää mun setuppi, tosiaan ehkä vielä tabletti pitäisi ostaa jossain vaiheessa, kun vaan jaksaisi rahaa jostain vielä lisää. Niin, no niille tabletille varmaan pääsis alkuun. Puhelinkin voisi periaatteessa päivittää. Mulla on tosiaan toi, mä voin vielä näyttää senkin. Elikkä Huawei Honor 6. Että tota, tää 6 on vähän laginen verrattuna tuohon 7, mutta nyt jos on 7, jotenkin tuntuu, että tota, se 7 on huomattavasti parempi. Harmittaa vähän, kun mä ostin tän. Mulla oli kiire saada uusi puhelin, koska toi mun vanha Samsungin se rupesi lagittaa tosi paljon. Mä halusin nopeasti jonkun puhelin, mulla ei ollut silloin hirveästi rahaa. Ja mä joudun ostaa tän sitten. Mä oon vähän pettynyt periaatteessa, kun tulee rahaa jostain lisää, niin ei, kyllä mä nyt jostain keksi. Niin, sitten ostaa, en tiedä, ei varmaan iPhone, joku Samsungi tai jopa se Honor. Siinä nyt oli tosiaan mun setuppi. Ei tässä muuta ihmeellistä, toivottavasti tykkäätte. Laitatkaa mulle parannusehdotuksia tai jotain ihan mitä vaan. Kertokaa vaikka teidän omista setupeista, mistä tykkäät eniten. Ja tota, ei mulla muuta. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!